Hyvä. Jälleen oltiin sanan äärellä, ja jos saan pyytää Matti Mäkelää vielä klousaamaan loppuaamenet. Kiitos. Tämä on mulle aika poikkeuksellinen RAI-seminaari, kun mulla ei ollut itselleni omaa esitystä viimeisen 10 vuoden aikana. Varmaan oikeastaan joka kerta on jotain puhuttu. Mutta on tosi hyvä nähdä, että sitä osaamista kehittää työtä on todella laajasti täällä Pirkanmaan seudulla. Tässä on ansiokkaasti nähty erilaisia lähestymistapoja sekä siihen arjen hyvän mielen parantamiseen että siihen hoitotyön kovempaan ytimeen, siihen millä tavalla suojataan meidän asiakkaiden hyvinvointia, terveyttä, turvallisuutta nyt ja sitten kun haurastuminen jatkuu vielä pidemmälle, käyttää hyväksi monien ammattilaisten osaamista, niin kulttuuriammattilaisten, kuntoutusammattihenkilöiden, hoitotyön ja tietysti kun itsekin lääkäri olen, niin tämä kovan lääketieteellisen osaamisen antama tuki sille, että kotihoidossa ja ympärivuorokautisessa hoidossa asiakkaat voi olla hyvällä mielellä. Tämä esimerkit siitä, että on paljon asioita, mitä voidaan tehdä, on paljon asioita, joiden tekemiseen auttaa se, mitä me ollaan opeteltu RAI-työssä nyt nämä 20 vuotta, joka on järjestelmällistä asioiden seuraamista, havainnoimista, kirjaamista ja jakamista ja niistä tehtävää huolellista työtä, jossa nähdään, mikä on yleistä, mikä on harvinaista, mikä on parantunut, mikä on huonontunut sekä yhden ihmisen kohdalla että koko yhteisössä. Tämä on mainio kuva ollut tämä päivä siitä, että osaamista on. Joten, ja osaamista on tietysti muutakin kuin RAIhin liittyvää osaamista, mutta tämä peilaa sitä, minkälaista RAI-työ, minkälaisia arvoja se RAI-välineiden taitava käyttö on edistänyt ja voisi edistää vielä pitemmälle, kun se yhä uusilla tavoilla käyttöön otetaan. Sen suurempaa viisautta mulla varmaan ei ole kuin, että jatkakaa ihmeessä kaikki sitä, mitä olette tehnyt ja sitä, mitä nyt tänään kuulette, että naapurit on tehnyt, niin sen vieminen sinne omaan työhön on juuri tätä, miksi me ollaan koolla seminaarissa ja miksi tämä on vertailukehittämistä. Opitaan kaverilta ja opetetaan kaverille ja pidetään huolta kaverista. Ja pidetään huolta itsestämme ja siitä, että meilläkin on hyvä mieli, kun tehdään sitä työtä. Siis teillä, jotka hoitotyötä teette ja myös meillä asiantuntijoilla, jotka koitamme rakentaa viisautta siitä, mihin tämä suomalainen vanhusten huolto on matkalla. Hyvä, kiitoksia. Olemmeko sitä mieltä, että päivä on täynnä? Hyvä. Lopetetaan tässä pikkuhiljaa ja tässä vielä viimeinen kuva siitä meidän sanapilvestä, mistä tulee hyvä mieli. Kiitos päivästä ja turvallista kotimatkaa. Ja kiitos etäseuraajille.